Onko se nauhoitus päällä? Noniin. Noniin, kattokaa, kattokaa, maailman vaikein bossi. Ei hitto. Tuo on kyllä erittäin vaikea. Kyllä muuta sanoo. En tii. No robotit räjähtelee selkeä. Mä en tiedä. Ajattelisit, jos tuo puuttaa jotakin loottia, niin niistä ei saattu. Vaikka ei tässä nuo isot bossit oo kyllä puuttanut yleensä mitään. Tää on kyllä aika nolo, miksi se glitsas just noin. Oi helvetti. Kaikki saatte se aina sama juttu, aina kun jotakin. Siis tää on 10. kerta kun on glitsaa jo. On kyllä tosiaankin hardest boss ever. Ei. No ne on loppunut. Ne on loppunut ikuisiksi ajoiksi. Bunkkeri kuollut. No. Out of ammo mullakin. No, mulla on vielä pistoli ammuksi. Tiedätkö, että siinä voi olla joku juttu, että sinne pitää... Nee, kun sitä pitäis ampua vissiin johonkin spesiaalikohtaan. On tässä. Joo, se... Siis se pitää lähteä katsomaan, että voidaanko me sitä vapauttaa mitenkin. Pystykö te sitä hyppäämään tonne alatasolle? Pystyy. Niin joutaa alusta koko bossi menee. Se ei oo kyllä kovin kannattavaa. Katsotaan saataisko me sille tehtyä jotakin. Katso, jos siinä olisi joku sellainen piste, mihin sitä pystyy ampumaan. Jonnekin tonne tykkiin tai jotakin. Oi herranjumala. Voi helvetti, hommaa saattaa. Mäkinpä tuun vielä katsomaan sitä siitä lähiettäisyydeltä. Ei siinä. Et se menee niin kauan. Siinäkö se meidän badass bossi on?
Se on siinä nyt sit. Saatana! No niin. Ei se kuulu. Se on lähettävä tätä helvettiä takaisin. Huonolla tuurilla se aktivoituu silleen, että se on menty mukaan läpi ja me ei saa siitä niinku mitään. Sitten eipä siinä. Eipä siinä sit. Varmaan. Oh. Eipä siinä. Se ei todellakaan ole kovin reilu. Oh. Tuollahan tuo pyörii niinku puolukka kukkakedolla. Eipä siinä. Tätä on maailman pukiisin peli. No ei se auta kun lähteä täältä bunkkerista vekeen ja tulla takaisin. Katsotaan mitä tapahtuu, mutta... Missä se oli se ulko-ovi? Mee siitä pois ja... Tuolla näkyy joku hirviä jättipeto tuolla kaukana. No ei tuo ainakaan vielä aktivoitunut tuota tuhoa PNK3R. Se voi olla, että se tulee uusiksi. No niin, sillä on täydet energiat, jee. On tää hieno peli. No, palataan. Meikö sitä kyllä panoksi? Eikä se auta, mennä uudestaan ja aloittaa samaa ralli. Suurin piirtein. Mulla ei oo mitään. Ei yhtään mitään. Hermotkin meni. Ne oli ainut mitä oli jäljellä. Pitääpä nyt pysyä tuolla aukialla, niin se ei mene tuu tänne taakse klitsailemaan. Jos se seuraa sinne taakse ja yrittää ampua jonnekin tommoseen outoihin paikkoihin, niin se todennäköisesti klitsaa sinne seinään. Joo. Mikäpä se siinä? Paljonko se maksaa se koko versio siitä? Jaa.